I will not stand by in the presence of evil. Jos mä saisin jonkun robottijutun, niin minkä mä ottaisin? Kattokaa tätä. Kattokaa tätä. Robottiimuri! Ottaa kaikki popcornit. Mä oon rakastunut tähän robottiimuriin. Me ollaan täällä Itäkeskuksen Finkinossa. Kattokaa nyt, minkä näköistä täällä on. Mä olin kuin avaruusaluksessa nytkin. Wow! Jäätävän kokoinen mainos. Nyt on tärkeä kysymys, koska kysymys on Alitasta. Ja tässä elokuvassa on silleen, että jengi lisää kaikkia niitä raajoja, mitkä on robottimaisia. Ja. Minkämoisen jutun ottaisit itsellesi, mikä olisi niinku robottimainen, jos saisit? Niinku ehdottomasti joku style, joku asia, mikä antaisi mulle sen mahdollisuuden niinku jotenkin vaihtaa tyyliä tosi nopeasti. I got it. Hologrammi asun vaihtaja. Jep. Et sä oot koko ajan alasti. Click, joo. Se vaan aina. Elikkä se on vaan sellainen hologrammi asun vaihtaja. Let's do that. We're gonna do that. Let's work on that. Vielä lisää hiukset. Robottihiukset. Tönkkien silmät. Silloin, että voisit katsella jengiä. Terminaattor-tyyppisesti. Vai silleen niin kuin läpi seinien. Mä tiedän, mitä sä teet siellä. Et ota 20 mun lompakosta. Lisäaivo. Voisi välillä ottaa pois ja välillä laittaa takaisin. Aivot narikkaa, sit voisi sanoa. Jalat olis aika hieno. Jalat? Ai silmä. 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 Robottisilmän. Joo, semmonen voisi videokuvaa ja vähän lämpökameraa kaikki. Siis tallentaa silleen niinku. Toi on hyvä. Tai jos joku sit pääsis siihen tietoon käsiksi. Niin, kun se mitä teet yksin. Ehkä mä pysyn vielä ihmisenä. Tää leff kertoo kyborbe... Mikä se on sanonut? Kyborgeista, näistä, joilla on kaiken näköisiä tämmöisiä käsiä. Mitä te ottaisitte, jos saisitte valita? Voi semmosen tosi ison, mahtavan, yhden käden, jolla voisi tehdä mitä vaan. Vielä tähän sanoin jotain tosi härskeyttä. Tosi ison sellaisen. Käden, hän ottais käden. Joo. Mitä sä ottais? Kolmannen silmän takaraivo. Vitsi, toi oli niin, siisti. No. Ei mun kova iso enää toimi olla. Juha-Pekka, nyt! Yes. Lippeavat. Semmonen niinku teräksestä tehty niinku, oi saakeli, miksi mä en tota ajatellu? Koska aina olis hyvän näkönen. Ja sit, kaikki mä teet tietysti superhieman. Ai saakeli, mutta miksi lopettaa siihen myös rintalihakset? Tuon jo terästä. Niin. Niin tänään on Alita, Battle Angel. Jos voisit valita jonkun robottivoiman itseesi, niin minkä ottaisit? Sydämen. Mä sanoin samaan, koska sitä ei voi särkeä. Niin minkä ottaisit? Pakora. Bonzo Steel! Nyt mä teen sen voltin. Okei, odotan. Meikö se poikki välillä? Se oli tosi hyvä toi voltti.